Terve. Heräsin justiinsa. Ja tänään on kauan odotettu Aesthetic Perfectionin keikka Laternassa. Ja mä sain sinne yhden mun kaverin tuleen mukaan. Nyt mä oon vasta menossa kouluun. Mulla on loko-ohjauksia 4 tuntia. Ja kello on... No, 6.21. Ja tätä minä alan tekemään aamupalaa ja päivä jatkuu. En kuule yhtään, kun kovaa mä puhun. Mä oon siis kuulokkeen kanssa. Mä oon nyt menossa kouluun. Ja mä tuunasin mun kenkiä. Jei, ristit väärinpäin. Taas. Niin, pihalla on 20 astetta pakkasta. Joten kun mä nyt meen tuonne, niin mä en pidä kameraa tuo bussipysäkillä. Joo, mutta loko-ohjauksia pari. Mahtavia asennustöitä. Ongelmana on, että kumpi, MC vai NO? Shit. Ne meinaa mennä reikään. Joo. Tällä kertaa. Ulkona on varmaan vielä aika kylmä. Oi mitä Taija? No on siellä. Ei! On siellä. Joo, on täällä kylmä. Tulin juuri koulusta ja kirpparilta, tai siis katsomasta, että oliko vielä tavaroita siellä, ja olihan siellä. Mutta yksi tavara oli kadonnut ja oli lähtenyt loppu kävelemään. Voi olla, että jää sille tielle. Asun 3. kerroksessa, joten rappusia on aina tässä välissä. Nyt sitten vaan valmistautumaan iltaan. Ja siihen, että näin minun ihanan nepitäkin. Oikeasti en voi käsittää, miksi minun meikkipöytäni tai siis paikkani näyttää täältä. Järkyttävässä kunnossa.